Joona Simmonen, 2 matsia takana, 2 peliä sulla, ainoa päästö rankkarista. Miten sun mielestä on mennyt? No kyllä mun mielestä niin kuin nousujohtanteisesti totta kai. Niin kuin toi Honka-peli, niin mun mielestä puolustettiin tosi hyvin, että oikeastaan se rankkari oli ainoa Hongan tilanne ja siitä nyt rokotti tällä kertaa, mutta tästä on tosi hyvä jatkoa. Tässä on nyt sulle toi ykkösmaalivahdin paikka pudonnut vähän niin kuin automaationa, kun tuossa on ollut pientä loukkia. Varmaan kilpailutilanne tästä lähtee kyllä koveneekin. Joo, eiköhän se siitä, kun saadaan kaverit kuntoon, niin ihan varmasti. Onko se sulle mieluisaa? Totta kai. Sehän meitä kehittää tässä ainoastaan. Käännetään katsetta eteenpäin. Tulee Suomen Cupin ottelu Interia vastaan. Mitä voidaan odottaa? No ei ole oikeastaan mitään muuta hajua kuin, että Voka ja virkaveli Marttisen Aati pelailee siellä Interissä. Siinä on semmoinen kaksikko, mitä kannattaa pitää silmällä. Inter nousijajoukkueena tuossa mukana, mutta sieltä taitaa kyllä laatua löytyä vähän enemmän kuin keskimääräisestä nousijajoukkueesta. Joo, kyllä ihan varmasti, että kun on Interin reservi, niin varmasti löytyy. Miten sä näet, mitä meillä on eniten kehitettävää aiempiin peleihin nähden, jotta jatkopaikka sieltä irtoaa? No kyllähän toi maalin tekeminen on ihan selkeästi, että Cupissa on ainoa mikä, tai tulos ainoa mikä ratkaisee, niin meidän maaleja on pystyttävä tekemään, ainakin se yksi. Jes, siitä lähdetään ja tsemppi matsiin. Kiitoksia.